Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi tarkoitus vilkasta noin ykkösvaiherummut, miltä ne näyttää. Joten eiköhän mennä kurkkaamaan. Onnistui ihan kivasti. Tuossa on kans tosi vaatii kyllä vähän hiontaakin. Voisin nyt sit puntaroida nämä kivet. 391 oli tyhjiä rumpuja. Mä tarvin Lotta nyt sit sun apua kans muistia tässä höpötä. Eli 391, mulla on sekin kirjattuna tuossa ylös. Nyt punnitaan. Oho, no. Se. Just samalla. 1037. Eli 1037. No niin, nyt Lotta 1135 miinus 1037.
Mä lasken laskimella, rakas, ei sun tarvi nyt siitä murehtia. Eli 1, 1, 3, 5, no. 1, 1, 3, 5. Eli se on niin kuin tyhjä rumpu kivien kanssa 1, 1, 3, 5. Nyt siitä miinustetaan 1, 0, 3, 7. Niin, nyt kun mä näen nämä luvut, niin tämähän on ihan sama. 100 grammaa melkein. 98. Mihin mä tarvin laskin? 98 grammaa kutistunut kivet ykkösvaiheessa. Oi, siinä on kyllä. Tää menee kyllä vielä ykkösvaiheeseen. Kvartsit onnistuu kyllä aina. On kaunis. Mene eteenpäin. Sielläkin vähän gröni. Taas mun tulee mieleen tästä jotenkin niinku kirsikkapuut. Tämäkin lähtee kyllä ykkösvaiheeseen. Tää on kyllä hieno. Oi vitsi, tässä on upeata. Tää on kuivana. Tämä muuten sopii hyvin toi Minecraftin musiikki tähän tunnelmalliseen taustaan. Sitten puntaroidaan kakkosrumpu kivien kanssa 1, 2, 3, 5. Yksi, 0, 9, 8. Ja nythän nämä rumut menee sekaisin, koska osa menee jatkamaan ykkösvaihetta, osa siirtyy kakkosvaiheeseen, niin me miksataan heidät nyt sekaisin. Tuo menee ykköseen. Ykkösvaiheeseen menevät ja he jatkaa kakkosvaiheeseen. No niin, kellarin uumeniin palattu taas. Mulla on tosiaan täällä rummut, eli tämä menossa kakkosvaiheeseen, tämä menossa ykkösvaiheeseen. Ykkösvaiheen puolesta mun mielestä toi on aika hyvä. Ei sinne tarvitse täyteaineita. Mutta tuohon kakkosrumpuun me tarvitaan vähän lisää materiaalia. Se olisi nyt noin 2/3 täytetty.
Tonne menee nyt ihan pelkät vedet ja ykkösvaiheen jauheet ja tonne laitetaan kakkosvaiheen bikarbidia. Jees, eli ykkösvaiheen rumpu jatkaa tällä 60-sellä. Tänne kakkosvaiheen rumpuun niin mä heitän 220 bikarbidijauhetta. Ei kai, sit laitetaan taas rumpu pyörimään. Se oli semmoista tuhtaamista tällä kertaa. Mutta nyt on saatu kiviä tältä erää eteenpäin ja katsotaan koska saa niitä sitten taas tästä eteenpäin, mutta palataan seuraavan videon merkeissä. Niin, ja unohdin tuossa viimeksi jo sanoa, kun näitä kiviä laitoin pyörimään, niin vaikka mä teen näistä nyt tämmöiset yksittäiset vaihevideot, niin tarkoitus on koko prosessin jälkeen niin kasata näistä vaihevideoista vielä yksi semmonen täyspitkä koko projektin video. Mutta se on tosiaan sitten vasta kun kaikki on valmiina. Eli voit katsoa vaihevideot, jos ei kiinnosta tälleen pätkittäin silloin tällöin katsoa, niin sit voi odotella sitä täyspitkää elokuvaa. Mutta mä lopettelen nyt tältä erää tähän. Ja kuten sanoin, niin me palataan seuraavan videon merkissä. Moi moi!